Kevättalvinen tervehdys kaikille Taitoasta. Vuosi 2015 on nyt paketissa meilläkin. Yhtiön hallitus hyväksyi eilen viime vuoden tilinpäätöksen ja vuosi oli kaiken kaikkiaan hyvä sekä taloudellisesti että toiminnallisesti Taitoalle. Konsernin tulos oli noin 200 000 € ylijäämäinen, mikä on kelpo tulos Taitoan tyyppiselle yhtiölle. Tulokseen voidaan olla erityisen tyytyväinen siitä johtuen, että samaan aikaan ollaan kyetty pitämään asiakashintamme alenevalla polulla. Viime vuoden aikana asiakashintamme laskivat keskimäärin reaalisesti yli 10%. Toiminnallisesti edettiin niin ikään viime vuonna monella saralla. Isoimpia muutoksia on siirtyminen keskitettyyn asiakaspalvelumalliin. Asta on nyt käytössä kaikilla meidän asiakkaillamme ja toteuttaa Taitoa valtakunnallista toimintamallia. Toinen tärkeä uudistus oli perintäliiketoiminnan käynnistyminen, kun Taitoa Kuntaperintä aloitti toimintansa syyskuun alussa 2015. Taitoa Kuntaperintä on Suomen ensimmäinen ja ainoa kuntataustainen perintäyhtiö ja perintäpalvelun vastaanotto on ollut varsin myönteistä asiakaskunnassamme. Tiedolla johtamiseen on panostettu koko Taitoan olemassaolon ajan ja vuonna 2015 rakennettiin kokonaan uusi raportoinnin ja analytiikan palvelukokonaisuus, joka kulkee nimellä Taitoa Saaka. Taitoa Saaka on pilvipalvelu, joka on joustavasti, nopeasti ja kustannustehokkaasti käyttöön otettavissa kaikille meidän asiakkaillemme perusjärjestelmä riippumattomasti. Talous- ja palkanlaskennan perusjärjestelmien harmonisointityössä edettiin myös määrätietoisin askelein ja nyt 2016 vuoden aikana voidaan vihdoin todeta, että käytännössä kaikkia Taitoan asiakkaita palvellaan yhtenäisistä keskitetyistä tietojärjestelmäympäristöistä. 2015 oli Taitoalla hyvä vuosi ja se tarjoaa erinomaisen hyvät eväät palvelutuotannolle ja kehittämiselle 2016 ja edelleen tulevina vuosina. Tänä vuonna tullaan panostamaan erityisesti asiakaskokemuksen kehittämiseen. Taitoa haluaa olla entistä parempi kumppani asiakkailleen ja tavoitteemme on se, että meidän asiakkaat voi suositella Taitoa edelleen. Myös sote- ja maakuntauudistus on alue, missä ollaan vahvasti mukana. Ollaan mukana valmistelutyössä ja tavoitteemme on olla tietysti vahva palvelutuottaja sitten siellä tulevaisuuden maakuntamaailmassa. Kiitos kaikille asiakkaillemme hyvästä ja rakentavasta yhteistyöstä 2015 vuoden aikana ja iso kiitos Taitoan henkilöstölle hienosta työstä hyvän tuloksen aikaansaamiseksi.